paskapeli, saatana, no niin. Morjesta, morjesta taas ja tervetuloa pitkästä aikaa 4K Ultra HD-katsaukseen. Silleen hassusti kävi, että mähän tein tämän jo helmikuussa tämän Goonies-katsauksen sitten tästä 4K:sta. Sitten mä tein oikein muistiinpanoita kaikki, mutta jostain syystä mä vaan niinku unohdin koko juttu, enkä mä edes kuvannut mitä. No, mä tongin noin muistiinpanot tosta esiin sitten ja ajattelin, että tehdäänpäs nyt, koska minä olen laiminlyönyt teille sitten tätä 4K Ultra HD-katsauksia. Mutta asia tulee muuttumaan tämän lisäksi. Nyt lauantaina tulee sitten live-lähetys, eli kaikki kevään 4K Ultra HD-levyt, mitä oon katsonut, niin käydään sitten läpi. Eli nyt kannattaa tosiaan tilata kanava ja sitten pistää ne hälytykset päälle, koska jos sinua kiinnostaa 4K Ultra HD, niin sinä et halua ensi lauantain live-lähetystä kyllä todellakaan missata, eli kevään top 10 tai whatever 4K Ultra HD ai perkele. No niin, mutta mennään sitten itse asiaan. Eli mulla on tässä The Goonies, eli tämmönen nuorison seikkailuelokuva, jonka ohjasi Richard Donner vuonna 1985. Tämä elokuva ei varmaankaan kauheasti esittelyä kaipaa. Tämähän oli hirveä hitti silloin ilmestyessään 85. Taisi olla koko vuoden 9. katsotuin elokuva sitten koko maailmassa, tämä The Goonies. 120 miltsiä se tuotti ja se oli hirveä määrä rahaa siihen aikaan. Ja sitten min tää on kerännyt sitten niinku tosi paljon tämmöistä kulttisuosioa, tää The Goonies, että niinku varmaankin kaikki meikäläisen ikäluokan tyypit niin varmasti on ikinä ainakin joskus kuullut sitten tämän nimen The Goonies. Ja moni tuntuu pitävän sitten tätä Gooniesia niinku yhtenä lapsuuden suosikkielokuvaa ja vieläkin todella hyvänä elokuvana. No, mä oon varmaan aikaisemminkin sanonut, mutta siis mulla ei tämmöstä nostalgista sidettä ole The Gooniesiin, koska siis mä en ollut ikinä nähnyt tätä. Siis mä näin tämän ekan kerran vasta joskus 2000-luvulla, siis kun olin jo aikuinen, raihinainen äijän käppyrä jo, niin näin sitten vasta. Ja tämä elokuva on selvästi tehty tällä vähän nuoremmalle väestölle, kun olin sitten kun näin se. Ja, mutta siis mä olin kyllä tosiaan niin kuin tietoinen tästä elokuvasta, että tää tosiaan, tää klassinen kansi, mikä tässä VHS, se mikä muuten by the way, tämä oli katsojan lahjoitus. Kiitoksia vielä sinne lahjoittajalle. Tässä on hieno kansi, olin nähnyt tämän paljon videovuokraamassa, ajattelin, että pitäisiköhän se katsoa joskus, mutta mä en oikein osaa selittää, että minkä takia tää ei sitten ikinä kulkeutunut tonne meitsin nauhuriin. Ja itse asiassa niin kuin se Goonies 2 NES-peli, niin se oli niin kuin mulle ehkä se paljon tutumpi. Ja siis mä olin aivan varma, että siis on Goonies 2 elokuvakin. Mä ajattelin, että miksähän mä oon ikinä nähnyt vuokraamassa Goonies 2 elokuvaa. että se Konamin 88 Nessille julkaisema peli oli kyllä niin kuin mulle se. Ja sit mä vielä sekin hassu juttu, että sinähän on sinä tässä pelissä, niin on tämä biisi, tämä teemabiisi. Niin tää biisi, niin mä luulin, että se oli tätä peliä varten tehnyt. Ja mä olin taas mind blown, tiiäksä, että niinku mä joskus sitten radioista kuulin, että Cindy Lauperin Goonies Aren't Good Enough, niin kuulin tämän biisin, että mitä vittu, tää on matkittu sitä pelistä. Ja sit mä niinku aloin, että voisiko tää olla tää, niinku, tää peliin otettu musiikki tästä leffasta sitten. Ja niinhän se sitten olikin. Pelihän ei oikein liity mitenkään Goonies ykköseenkään, koska tässä on ihan eri henkilö. Tässä on tämmönen Mikey, mikä seikkailee täällä luolastossa ja sen pitää pelastaa ensinnäkin fratellejen kynsistä kaverinsa ja sitten joku tämmönen merenneito, ja se on yhdistelmä tämmöstä tasohyppelyä ja sitten tämmöstä luolaseikkailua tai tämmöstä niinku first person niinku seikkailupeliä, että se mun mielestä tosi mielenkiintoinen peli ja oli haastava peli. Tämä ei niinku vaikea peli, mutta siis semmonen peli, joka siinä oli, kesti tosi kauan aikaa päästä se läpi ja siinä oli niinku jännittävää, kun sai niinku löytää näitä kaikkea salaisuuksia ja tämmösiä, mutta vittu me mistään pelistä nyt tänään olla tultu puhumaan, vaan todellakin tästä Gooniesista ja varsinkin tämän hekumallisesta 4K Ultra HD juhlajulkaisusta. Warner Home Videon USAsta tilasin Amazonissa tämmösen collectible gift set. Mä ajattelin, että tää näyttää siistiltä. 50 taalaa versus se, että tavallinen filmi maksaa mitä 19 taalaa. Mä ajattelin, että otetaan nyt kerrankin tämmönen gift set. Ja tää on kyllä virhe, mitä en varmaan toista kertaa tee kyllä. Mennään kohta. Katsotaan, mitä tää boksi pitää sisällään. Ja oliko se sen arvosta. Mutta puhutaanpa hetki ensin elokuvasta.
Eli kuten sanoin, vuodelta 85 Richard Donner ohjama, joka oli Richard Donner ohjannut muun muassa Supermanin ykkösen ja kakkosen, jos en ihan väärin muista. Ja tää oli Steven Spielbergin tarinasta, eli ja sen oli kirjoittanut sitten käsikirjoituksessa Christopher Columbus, eli tää äijä, ketä sitten myöhemmin ohjasi Yksin kotona. Tämähän on hyvin tämmönen Spielbergimäinen tämmönen American lasten seikkailu. Joukko poikia asuu sitten tämmöisessä Goondocksissa, eli tää on tämmönen satamakaupunki, joka on siellä. Vähän niinku Yhdysvaltain länsirannikolla siellä niinku pohjoisemmassa, lähellä Seattlea. Siis tää oikeestihan tämmöstä kaupunkia ei ole olemassa, vaan tää oli Astoria, Oregonissa sitten kuvattu tämä. Ja tosi niinku semmonen aika eksoottinen ympäristö se tuntuu olemaan. Siis semmoisia sumuisia metsiä siellä ja semmoista niinku yleensä semmoista kuvastoa, mitä ei ehkä amerikkalaisessa filmissä yleensä näy. Joten niin ihan mielenkiintoinen miljöö on sitten tähän elokuvaan valittu sinne. No, tässä on joukko poikia sitten on täällä Astorissa, anteeksi Goondocksissa, ja sitten joku paikallinen porho on sitten häätämässä niiden porukoita, että tuleeko ne joku golf-klubi on suunniteltu niiden talon kohdalla tai jotain. Mutta sitten kun ne on muuttamassa sitten, nämä pojat menee sinne ullakolle kerään tavaraa, ja sitten se yksi peili menee rikkiin, niin sitten tämä Sean Astin, eli Lord of the Ringsista tämä kuka se nyt on, Sam, niin sitten, niin, joka on muuten ihan kilu tässä filmissä, rikkoo sen peili, ja sieltä löytyy tämmöinen merirosvokartta. No yhdessä sitten nämä pojat lähtevät seikkailuun sitten etsiin tätä merirosvo One-Eyed Willin saarta, eli mä. Niin, tässä näyttelee tosiaan Sean Astin niin kuin siitä tosta Lord of the Ringsissa. Sitten tässä on Josh Brolin varmaan ehkä ensimmäisissä rooleissaan. Ja sitten tässä on tietysti toi Corey Feldman tosta, joka oli edellisenä vuonna tehnyt Friday the 13th part nelosen sitten, ja hän kuulemma ainakin siinä Friday the 13th making of sanoi, että niinku vitu Spielberg pilasi sen, että hän olisi mielellään halunnut olla kyllä Friday the 13th part vitosessa, mutta niinku hänellä ei ollut aikaa, koska oli kuvaamassa Goonissi. Joo. No, ne löytää sitten, siinä on tämmöinen sitten juoneen sekaantuu sitten tämmöinen mafiaperhe, italialaiset fratellit, johon kuuluu sitten Robert Davi, tää isoveli, sitten on toi Joe Pantoliano, joka on sitten tää pienempi veli, ja sitten on Maafratelli. Mä en nyt muista tätä hahmojen nimiä, mutta anyway, ne asuu tässä hökkelissä, minkä niin tietämättään siinä on semmonen pääsisäänkäynti tänne One Eye Willin aarreluolaan sitten sieltä takan kautta. Ja sitten heillä on semmonen mutantti vilikin siellä sitten, se Slot, mikä on vähän Toxic Avengerin näköinen äijä. Niin tää Slot sitten liittoutuu näiden kilujen kanssa, kun nämä fratellit sitten haluaa jahdata niitä sitten, kun ne on päässyt niiden piilopaikasta jyvälle sitten. No sitten tulee semmonen käytännössä seikkailu siellä luolla. Että pääasiassa tähän elokuva sijoittuu tänne Goondocksin alaisiin luoliin, josta sitten löytyy kaikkea tosi vänkää, semmonen luuranko urut ja sitten semmonen vesiliukumäki, semmonen luolasto, mistä voi liukua ja helvetisti kaikkea kultakolikoita ja tämmösiä. Ja sitten tietenkin se merirosvolaiva, One-Eyed Willin merirosvolaiva, joo. Eli varsin tämmönen fantastinen seikkailu ja mä en kyllä tajua, miten kukaan näitä luolia ei ole löytänyt sitten ikinä. Meinaan, ne on valtavat luolat ja niihin ei tuntuu olevan monta sisäänkäyntiä. Jumalata, vitu onnen kaivostakin niin näkee sinne luolaan alas. Eikä kukaan ole keksinyt, että hei, meipäs hakee noita kolikoita tonne, mitä ihmiset heittele. Ilmeisesti ei. No mutta ei se nyt ehkä ole tärkeää, vaan tärkeä on tämmönen aito seikkailuhenki ja tämmönen veijarimainen poikain seikkailu sitten, että tässä on mun mielestä tosi hyvin toimii tää poikien kemia sitten, mikä on tää elokuvan nimenomaan kantava voima. Ja ehkä vähän liiankin hyvin tää kemia toimii, koska siis kaikki huutaa tosi paljon. Se oli mun mielestä vähän rasittavaa ehkä katsella nyt tästä, kun katteli. Kaikki huutaa tosi paljon. Ja sit mä, siis semmonen yksi asia, mikä kans mulla oli vähän luontaantoita, tässä oli semmonen niinku semmonen lapsien seikkailumusiikki koko ajan soi. Mä en muista, kuka tähän teki musiikit. Joku semmonen tyyppi David, joku Argo tai jotain semmoista. Se ei ole mulle ollenkaan tuttu tekijä. Mutta niinku on tehnyt paljon musiikkeja filmeihin kyllä. Mutta siis toi just sen tyylistä musiikkia, mistä mä en yleensäkään tykkää elokuvissa tai TV-sarjossa. Niinku jossain vittu, tämmönen täydelliset naiset musiikki. Niinku vittu, kun koko ajan pitää soittaa sitä tyhmää. Semmoista musiikkia, niin ei vittu kun ei jaksa kuunnella. No, okei. Okay.
Joo, liikaa huutamista, tyhmät musiikit, mutta siis on tässä kieltämättä tämmöistä seikkailuhenkeä. Ja hei, se täytyy sanoa, että Richard Donner osaa ohjata tämmöisiä action-kohtauksia, jännittäviä kohtauksia, ja ei syyttä hänen sitten teki nämä myös niin kuin Lethal Weapon 1, 2, 3, 4 elokuvat sitten muutaman vuosi myöhemmin siitä eteenpäin. Joo, ja sitten täytyy sekin vielä antaa sitten kehut siihen, että tässä on tosi hienoja set-biisejä, niin kuin mä mainitin, nämä luurankourut ja sitten tämä vesiliukumähki, missä menee sikakovaa, ja sitten tietysti se Mary Rosvo-laiva, aivan käsittämättömän hieno lavaste kyllä. Ihan todella must kyllä se. Mutta overall, ehkä vähän lapsellinen tämmönen, ja mun niin olisi pitänyt nähdä tää lapsena silloin. Että tässä mulla olisi semmonen nostalginen side. Mä aivan varmaan tykkäisin tästä paljon enemmän. Mutta jos multa kysytään, niin esimerkiksi Ghostbusters edellisenä vuonna on ihan sikana parempi sen aikakauden tämmönen nuorisoelokuva. No okei, nyt voi ehkä verrata sitä. Sen on aikuisia miehiä on Ghostbusterissa, mutta niin kuin vähän samalle yleisölle tehty, niin on parempi kyllä. Ja muuten samana viikonloppuna taisi tulla myös Rambo 2, First Blood Part 2. Että Goonies oli vähän sen, jäi vähän sen jalkoihin, mutta niin kuin kyllä Stallone, Rambo 2, on sekin kyllä parempi, mutta näin tätäkään ei välttämättä voi ehkä verrata. Mä antaisin elokuvalle kyllä siis ihan solid 3 tähteä. Tää on hyvä arvosana kuitenkin ottaen huomioon, että tämmöiset filmit ei yleensä oo mun kuppiteitä, mutta mun täytyy arvostaa sitä, että tässä on hyvä meininki, hienot lavasteet, hyvin ohjattu, eikä tää ole todellakaan tylsä elokuva. Ai niin, ja se tietysti, mikä mun mielestä on tässä kaikkein parasta, mulle monethan sanoo, että Slot on se paras, no onhan se ihan hauska äijä, se Toxic Avengerin näköinen möykkypää, mutta sitten myös, mutta mun mielestä ehkä siis parasta on Robert Davi, eli tää operaa laulava tämmönen italialainen mafioso, että nykyään tää olisi varmaan, tuomittaisi vähän rasistisena, että niinku tää on tosi stereotyyppisiä niinku italialaisia mafiosoja sitten, mutta niinku ei se mitään. Nyt avataan tää Goonies lahjaboksi, minkä tilasin Amazonilta. Eli meillä on tässä tämmönen hieno boksi, täällä lukee dataa elokuvasta sitten, ja sitten meillä, niin no, mulla on tää nyt digi G-card on tässä kiinni vielä, mutta olkoon se nyt kiinni. No, meillä on tietysti tää 4K-perus, tämähän on se, mikä voi erikseen ostaa tämä. Peruskotelo on tietysti siinä, mutta se mitä tässä giftboxissa tämän itse boksin, aarrearkkuboksin lisäksi tulee, on tässä pussissa. 50 taalaa näistä. Tänne sanotaan 30 taalaa, koska toi leffa itsessään maksaisi ton sen verran. Niin sit meillä on tämmönen, kuulkaa, hieno aarrekartta. Hei, missäs muuten ne oli? Tässä oli myös niitä pinssejä oli jossain myös. Miksi mä niitä näen? Mitä jos? Mun mielestä tässä tuli jotain pinssiä, mä oon hukannut ne jo. No siellä tuli muutama pinssi ja sit meillä on tämmönen aarrekartta. Että kyllä, teidän ikiomaa vilhoa nyt kyllä sumutettiin kyllä kunnolla tässä tän diilin kyllä osalta. Mutta siis sanotaan näin, että kyllä toi boksi sinänsä on ihan hieno. Hieno kyllä, sopii kyllä johonkin vaikka hyllyn päälle pistettäväksi sitten. Ihan oikeesti, mä oon hukannut ne pinssit tästä jokin, mutta ne oli pinssejä, niin ei niistä nyt sen enemmän näytettävä, mutta hei, come on, et sä nyt 30 niinku siis vittu. No, kai se on niinku sellainen giftbox, että sä ostat se jollekin lahjaksi, niin siinä mielessä olisi ihan fine, mutta niinku mä ostin sen itselleni lahjaksi ja not too impressed. No niin. Mutta joo, siis peruspaketissa sitten 4K-leffa, eli tämmönen Amaray-kotelo, ja meillä on siinä sitten Blu-ray ja Ultra HD-levyt sitten. Siinä on Blu-ray ja Ultra HD-levy. Ja kyseessähän on sitten todellakin uusi, oliko se nyt 2019 tehty masteri, putsattu masteri, ja viimeisen päälle kaapattu hyvin ja 4K:na skannattu ja sitten myös HDR10 enhanced kyllä tämä masteri. Ja mun täytyy ihan suoraan sanoa, että siis mä en oo tätä nähnyt DVD:ltä enkä Blu-raylta, mutta siis mä voisin verrata tätä esimerkiksi edellisen vuoden Ghostbustersiin, minkä mä oon nähnyt 4K:na. Ja sehän on hirveen rakenne elokuva, mutta mä en tiedä,
miksi tää näyttää niin vitusti paremmalta? Mä koitin etsiä, että onko tää jotenkin niinku DNR:llä niinku, tiedätkö, smootattu, että tästä on tehty niinku tosi smoothi kuva, mutta mä en löytänyt mitään semmoista. Sen mä löysin, että tää on kuvattu Panavision 35mm filmillä, mikä on eri filmstock sitten kuin mikä oli vissiin Ghostbustersissa. Ja siis mä en tiedä, mä en mitään syytä löytänyt tälle, että minkä vitun takia jotkut filmit on vitusti rakeisemmalle filmille kuvattu. Onko ne siis niinku tiennyt sen, että okei, me ollaan paljon studiossa, me ollaan paljon hämärissä, kun me ollaan luolassa, että niinku, hei, otetaan tätä niinku tämmöistä valoherkempää, tai tämmöistä, millä saadaan vähemmän rakeista kuvaa. Vai onko se niinku ihan vaan, että Ghostbustersin tämä DP on niinku nimenomaan halunnut, että okei, hei, mä otetaan tämmöinen rosonen luukki, että otetaan tätä rakeisempaa filmstockia. Mä en tiedä, mä en osaa sitä, jos siellä katsomossa joku on semmoinen, joka tietää näistä filmstokeista ja näistä valinnoista, että miksi jokut on tosi paljon rakeisempia, miksi jokut taas ei, niin ihmeessä pistä kommenttia, koska tää on asia, mikä mä oon miettinyt ja mä en osaa sitä selittää. Kenties jonain päivänä tiedän. Ja sitten tästä kuvanlaadusta vielä, että siis niin kun, siis tää, paitsi että tässä on hyvin hienovaraista raetta tässä kuvassa, mutta myös niin kun, siis tää on äärimmäisen värikäs filmi. Kun, mähän sanon, että se on paljon pimeässä kuvattu, mutta siellä on kuitenkin paljon semmosia kullanvärejä siellä luolissa ja paljon vettä, mikä kimaltelee. Eli tässä on nimenomaan kans niin kun HDR tuo kyllä, niin kun, se tulee oikeuksiinsa niin sanotaan. Just tämän tyyliset filmit, tämmöisellä filmstockilla kuvatut filmit, niin ne on mun mielestä omiaan tässä 4K Ultra HD HDR-formaatissa. Eli jos siellä on semmosia allergikkoja, jotka ei sano, että joo, HD ei, ole, ei tuo niinku luonnollista kuvaa, niin siis kannattaa esimerkiksi vaikka Goonies katsoa. Ja siinä alussa, kun ollaan siellä Goondocksissa siellä ulkosalla, niin siis justiin se yksityiskohtien määrä, mikä niinku on siinä niinku sumuisissa metsässä, ne niinku näkyy pitkälle sitä kaupunkia siellä taustalla. Siis yksityiskohtien määrä on aivan huikea. Mulla on toi uusi telkkari tossa, ja mä en oo kauhean montaa 4K-filmejä kattonut, mutta mä katsoin nyt sillä lailla, koska mä tosiaan unohdin tehdä sen helmikuussa se arvostelu, niin nyt kertasin sitten edellisenä iltana tätä ja vähän sellainen kelaamalla katsoin. En mä uudestaan katsonut sitten tätä, kun se oli vielä kuitenkin tuoreessa muistelu. Mutta halusin katsoa sitä uudestaan vähän sillä silmältä, miltä se näyttää. Niin, siis enimmäkseen on uudella telkkarilla kattelu niin Blu-rayta. Niin, siis kyllä tässä on heti huomaa eron, kun sä pistät 4K, kunnollisen 4K-filmi. Ei mitään vitun 2K upscale-paskaa, vaan kunnon filmille kuvattu, kunnon filmstockilla kuvattu 4K HDR, motherfucking restaroutu, koksukin, kaksakin, son of a bitch filmi, niin se mut en pistä sisään, niin oot sillä, wow, shit, yeah man. Siis mun mielestä Warner Home videolla on ollut tosi hyviä restauraatioita, ja ehkä siis sen takia, tää just niiden katalogi, mitä mä oon enimmäkseen nähnyt, on ollut just tätä 80-luvun hommaa. No tietysti Batmanissa oli se vähän erikoinen se värikorjaus sitten. Me voidaan siitäkin puhua sitten siinä live-lähetyksessä. Mikä on nyt lauantaina? Tilaa kanava, tilaa hälytykset, älä missa! Tässä ei ole mitään uusia ekstroja. Tässä on sama kommenttiraita, mikä on ilmeisesti ollut DVD:llä ja Blu-rayllä. Ja sitten sama tämmönen pieni mocking of puffi. Eli, ja sitten Cyndi Lauper musiikvideo. Piti muuten vielä sanoa tuosta Cyndi Lauperin musiikvideosta, että mä kyllä väittäisin, että siis Cyndi Lauperin tämä biisi on ehkä yksi hienoimmista asioista, mitä tässä on. Mä tykkään, siis se on niin vastustamattoman hyvän tuulinen kasariralli, että siitä ei voi olla tykkäämättä. Ei se soi kyllä tässä elokuvassa kovin montaa kertaa, että yhdessä kohtaa se soi siinä niin kuin taustalla ja sitten lopputekstit, kun ne alkaa, niin sen biisi soi, että niin kuin, that's it. Mutta siis kyllä mun mielestä Warner Bros. Olisi voinut vähän satsata muuhunkin kuin kuvanlaatuun. Meinaan, jos tää on vielä tämmönen juhlajulkaisu, niin jotain lisää. Ja siis niin kuin sekin viituttaa saatana, että nämä ekstrat on kaikki, ne on tuolla Blu-rayllä. Eli siis kommenttiraitaa ei voi kuunnella tällä niin kuin 4K Ultra HD-levyllä. Niin kuin mikä siinä on, että siis he. Mä väitän, että kommenttiraita ihan varmasti mahtuu tolle 4K Ultra HD-levylle. Ja vittu varmaan niin kuin nämä kaikki kommenttiraidat, tai siis nämä pienet dokumentit varmasti mahtuisi. Se ei tuntuisi missään siihen.
Ja hei, juu, se vielä piti sanoa, että tämähän oli USA-levy, ja siis tämä on vissiin julkaistu UK:ssakin tämä tää 4K Ultra HD-levy, mutta tässä ei valitettavasti ei ole suomeksi tekstiä. Täällä on kaikkea muuta tekstiä, ei ole millekään pohjoismaisille, jotain saatanan puolaa ja mitä kaikkea täällä on, jotain typeriä kieliä, mutta ei ole mitään pohjoismaisia kieliä, valitettavasti, että niin kuin, en tiedä miksi. Mutta siis se vähän kertoo siitä, että tätä on varmaan turha odottaa kyllä, että julkaistaisiin Suomessa sitten, että tyytyminen on DVD sen tai Blu-rayhin tai sitten englanninkielisesti tekstitettyyn 4K Ultra HD-levy, mikä ei nyt kauhean kallis ole, jos sä ulkomailta tilat, jos et sä välttämättä halua tuota gift-settiä ja tuota aarekarttaa, niin se on ehkä sun valinta. Semmonen oli tää 4K-katsaus tällä kertaa. Jos sinulle tuli jotain kysyttävää Gooniesista, sen kuvanlaadusta tai muusta jutusta, tai jos sä oot eri mieltä vaikka siitä, että onko Goonies maailman paras filmi, vaikka mä sanon, että ihan ok, niin kirjoitahan sekin tonne alas, niin voidaan sitten kommenttikertas kentässä sitten vähän jutella asiasta. Ja jos tykkäsit, niin pistähän peukkua kuule, se saa minun suun menemään tänne messingille. Ja varsinkin jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin jos tilaisit kanavan, niin sehän olisi aivan mahtavaa. Tässä näitä nimiä pyörii tässä jossain tässä kuvassa, niin he ovat kanavan sponsoreita. Eli jos haluat liittyä sitten heidän joukkoon, niin paina sitä liity, niin siellä on näitä liittymisvaihtoehtoja. Mutta hei, mehän nähdään sitten lauantaina ja puhutaan silloin vähän lisää 4K Ultra HD filmeistä. Alright. Vittu saatanan paska.